kovaa. Valmistautuu Närpönen sinisen sinan ja punaisen kulmaan. Rohkeasti vaan olla tässä. Kädet oikein käsi menemään ylös. Oikein käsi poskelle. Latina. Latina. Oikein käsi menemään sen posken päälle. Vähän tehdään aloitteita. Tuota kappeena on nimiä matsin, koska mä eikin palkkaan. Ei. Mä haluan aina ihan loppuun. Latina. Ja tämä on voittaja kysymyksellä ensimmäisessä